Fivelle on tapahtunut 2 vuoden aikana tosi paljonkin. Me ollaan kierretty ympäri Suomea ja käyty Kiinassa ja tärkeimpänä asiana se, että Eeppi Ursin siirtyi toisiin hommiin ja hänen tilalleen tuli takaisin sitten Susanna Hietala, joka on bändin alkuperäisjäsen. Ja siitä me ollaan tietysti hirveän iloisia, että Susanna palasi takaisin. Kuin kotiin paluu. Club Pro Fiven perussoundi ja perusideologia niin nojaa aika vahvasti semmoiseen niin kuin bändisointiin ja me haetaan ihmisäänen rajoja, pyritään tekemään ihmisäänelle jotakin, mikä on meille itsellekin aika vaikeaa ja hakemaan sellaista mielenkiintoista kuvaa, äänimaisemaa. Ja nyt yhtäkkiä me ollaan riisuttu itsemme niin sanotusti aseista studiossa sillä tavalla, että me luotetaan omaan ääneen ja luotetaan siihen perussointiin ja luotetaan vielä musiikillisestikin aika semmoiseen perinteiseen maailmaan, niin se vaatii uskallusta ja se vaatii semmoista ajatuksen niin kuin muutosta. Joulunan levy on aikamoinen läpileikkaus tavallaan siitä, että mitä tämä yhtye on. Siellä on hyvin monenlaista ilmaisua, niin sanotusti. Että sellainen jotenkin tietty uskomattomuus, mitä voi liittyä joskus meidän. Että joku saattaa kuunnella meidän musiikkia levyltä ja eikä oikein hahmota, että mitä tämä on, mitä mä kuulen, miten tämä on tehty. Ja kyllä semmoinen on siellä läsnä, ja me ollaan siis taas jälleen kerran hyvin viitseliästi tehty asioita studiossa, ja siellä on joitain kappaleita, joissa me mennään aika pitkälle ja ollaan vähän niin kuin bändin kuulosia ja niin poispäin, mutta sitten todella paljon me luotetaan ihan pelkkään ihmisääneen. Ja se on tämän Jouluna-levyn juttu, että siellä me ollaan aika alastomina, että sieltä pystyy kuulemaan meidän äänet semmoisena kuin ne on. Aika iso osa Jouluna-levyn kappaleista on itse asiassa mun sovituksia ja nekin, jotka eivät ole, niin ne on Tuukka Haapaniemen, eli aika omavaraisia ollaan tällä levyllä. Jouluenkeli-kappale tehtiin meidän viime vuonna, eli 2012, synnytettyyn tämmöiseen yhteistyöprojektiin, minkä nimi oli Joulukoulu. Ei ollut mun keksimä nimi, mutta mun mielestä aika nerokas Joulukoulu. Ja meillä oli koululaisia ympäri Suomen sitten mukana konserttilavoilla. Me saatiin tehdä yhteistyötä heidän kanssa. He sai vähän niin kuin, oppia meidän kanssa sitä konserttitilannetta ja muitakin asioita kokea meidän kanssa. Ja esitettiin tämä kappale yhdessä, Jouluenkeli, joka oli vartavasten siis siihen projektiin tehty laulu. Jouluenkeli äänitettiin studiossa, sitten meillä oli yhteistyökumppanina Tapiolan kuoro ja Mikko Kuustonen tuli laulamaan soolon siihen. Ja se on mittatilaustyö oikeastaan. Se on mun tekemä kappale ja mä oon tehnyt sen hyvin paljon ajatellen näitä meidän kuorolaisia ja koululaisia ja toisaalta Mikko Kuustostakin, jonka tiesin tulevan silloin jo sit laulamaan sitä kappaletta. Ja Mikko Kuustonenhan on laulaja, joka laulaa omia tekstejään melkein pelkästään. Ja siinä oli jotain tosi hassua, kun se tuli laulamaan sitä mun tekemää tekstiä. Ja se oikeasti rupesi tuntumaan jossakin kohtaa, ainakin mun omin korviin vähän siltä, että tää voisi melkein olla Mikon biisi. Paperista hiutaleita laskartelen ikkunaan. Laitetaanko tuikut palamaan? Niillä sisään kutsutaan jouluenkeleitä piiloutuneita. Kadotit enkelin, kadotit tähdenkin,
Jouluna-albumi on hyvin perinteinen, hyvin hengellinen. Se oli meille itsellekin vähän yllätys, että todellakin, kun me tavoitellaan sitä omaa mielikuvaa suomalaisesta joulusta ja just niitä omia biisejä, niitä joululauluja, mitä me halutaan laulaa, mikä on meille tärkeää, niin yhtäkkiä me ollaan tosi kristillisessä tunnelmissa ja se on selkeästikin suomalaisen joulun ytimessä. Mulle joulu merkitsee ennen kaikkea semmoista hiljentymistä ja yhdessäoloa. Et se on oikeastaan yksi niistä ainoista tai ainut niistä ajoista, kun tuntuu, että koko Suomi pysähtyy. Koko maailma pysähtyy ja menee ikään kuin takaisin sellaiseen vanhaan perinteiseen meininkiin, että ei hirveästi niin kuin hötkyillä. Ollaan vaan niin kuin yhdessä ja annetaan aikaa läheisille. Se on varmastikin se tärkein asia. Nämä uuden albumin sovitukset, niin ne on oikeastaan syntynyt vuosien varrella, kun me ollaan tehty joulukiertueita. Että, voi sanoa, että tämä albumi on niin kuin hioutunut niiden 7 vuoden aikana, mitä me ollaan joulukiertueita tehty. Ja nyt kun me oltiin studiossa, me haluttiin tallentaa niitä meidän versioita perinteisistä joululauluista, ja onhan siellä muutama uusikin, niin me itse asiassa huomattiin, että ne on aika perinteisiä versioita. Ja ne on ehkä niitä kappaleita, jotka on ihmisille tosi rakkaita, ja mitkä me ollaan huomattu konserteissa, että ihmiset lähtee ehkä kyynelehtien kotiin, ja niiden avulla moni suomalainen saa sitten sen joulun rauhan. Ja mitä kautta itsekin niin kun pääsee ehkä siihen joulun ja sen tunnelman ytimeen, että meillä on aika monesti loppunut konsertti akustiseen versioon Maa on niin kaunis -kappaleista. Ja täytyy sanoa, että mä muistan monta semmoista niin konsertin lopetusta, kiertueen lopetusta, että kun se kappale on laulettu, niin tietää, että soi joulu nyt. Maa on niin kaunis, kirkas luojan taivas. Ihana on sielujen toiviotie. Maailman kautta kuljemme laulain taivasta kohti matkaa vie. Kiitäni aikaa, vierähtävät vuodet. Miespolvet vaipuvat unholaan.
Sielusta sielun kaiku soi kunnia Herran. Maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armuutui.